Moi, mä oon Lauri Kalima ja me ollaan Forever Herttoniemessä ja tänään tarkoitus katsoa vähän liikkeitä, vatsalihasliikkeitä, mitä sä voit tehdä salilla. Ja nää on vähän edistyneemmille treenaille, että vähän täytyy olla jo treenei taustalla, että pystyy näihin liikkeisiin. Eli lähdetään katsoa, mitä ne vois olla. Ensimmäinen juttu, mitä itse tykkää myös paljon tehdä, niin dippitangossa. Täältä näin. Lähdet ensin pressiin, eli lähdet nostaa jalkoja tuonne eteen. Ja sen jälkeen siitä jatkat suoraan, vähän niin kuin lähtis käsillä seisontaa. Eli lähdet työntää takapuolta tuonne taakse ja ylös. Eli ensin tuonne eteen ja sitten taakse ylös. Seuraava liikkeenä on sitten linkkari väärinpäin tehtynä. Elikkä vatsamakuulta ja siitä pyritään linkkari tekemään. Elikkä niin, että sä menet vatsamakuulle tuohon noin. Ja täältä kädet ihan tuonne suoraksi eteen. Ja tästä lähtee liike. Niitä ihan hirveän montaa toistoa ei tarvitse peräkkäin tehdä, mutta siinä olisi tavoitteena, jos se menisi yhdessä pätkässä, eli yksi yhtäjaksoinen liike lähtee tuolta, tehdään linkkari mennä. Ja kolmanten liikkeenä sitten legendaarinen Dragon Flag, eli lähdetään tuolta noin jalan nostoi suoraan ylös alas. Sitten neljäntenä liikkeenä on variaatio tuosta talia vatsaliikkeestä kautta vatsalihaslaitteella tehtävistä liikkeestä. Itse tykkään tätä tehdä sen takia, että siinä tehdään tuosta ylätaljasta rutistuksia. Jos tehdään tuonne alas, niin silloin en saa sitä itse ainakaan tuntua kauhean hyvin. Muutama tuntuu jossain, sitten se tuntuma ei ole ihan samanlainen. Eli kun sitten tehdään se näin, että laitetaan penkki tuohon taljalaitteen viereen ja tehdään siinä. Sitten mikä erona vielä tässä on niin vatsalaitteen tehtäviin, niin vatsalaitteen se liikerata fiksoitu, eli sä oot niin siinä yhdessä tietyssä liikeradassa kiinni. Tässä pystyt tekemään erilaisia variaatioita ja laittaa jalat sen mukaan, että mitä sä haluat. Sä voit joko pistää jalat tälleen leveelle tänne näin. Ja sitten lähtee täältä tekemään tuonne väliin. Eli täältä saa tuo talja tuohon. Ja sitten lähtee rutistaa jalat, jos ne on tuon leveellä. Soitetaan tuonne väliin. Tai sitten laitat jalat tänne kapeelle tuonne johonkin. Ja lähdet tosta tekemään suoraan eteen. Tai sitten jopa kierto tuonne vuorotahtiin. Eli suoraan tai vuorotahtiin tai sitten jalat leveät ja kesken. Siinä saa hyvin erilaisia variaatioita tehty. Vapaa liikerata saat hyvin tuntua. Eli tässä oli vähän haastavampi vatsalihastreeni. Ja näitä kun menee puhtaasti sitten niitä 10 sarjoja, niin sitten voisi sanoa, että alkaa olemaan vatsalihastikissä.